Niin, asia tietenkään minulle kuulu, mutta sitä on nuorisolla nykyään vara käydä päivisin kaljalla. No, miten niin? Ei sillä nyt sen enempää ole varaa käydä kaljalla kuin koskaan ennenkään. Niin. Mut tiedätkö mitä, hei? Hei, mulla on ollut tänään aika hyvä syy siihen, että mä oon päivällä ottanut muutamankin napanderin. Koska mulla on loppu tänään kirjoitukset. Mulla on 12 vuotta, hei, pakkokoulua. Ei ole, hei, vaan ohi. Kovin hyvän näköistä, kun nuori nainen seisoo humalassa kadulla. No, ehkä se, hei, ei ole hyvän näköistä. Ehkä ei. Mutta eikö palkinto seisoo jossain jonkun työn päässä? Niinhän tämä, tietenkään minun asia on, mutta... Ei niin ole todellakaan olevakaan. Ei, mutta minä menin töihin koulun jälkeen suoraan. En minä missään oluilla käynyt. Mulla on aika paljon muita suunnitelmia kuin ajella taksilla ympäri Hämeenkatua, no kuskaamassa niin, humalaisia ukkoja. Niin, justiin sitä minä tarkoitankin tässä, just sitä aivan. Kyllä tässä töitä tehdään ja painetaan yötä päivää. Hei, mistä pääsin? Mä en nyt oikein ymmärrä, mikä sun asias on niin kuin tästä lässyttää. Koitat muistuttaa nyt vaan itsellesi, kuka on renki, kuka on emäntä tässäkin autossa. Hei! Tämä on minun oma auto, minun omat luvat. Minä ajan, minä mitään renkejä käytä. Joo, mutta sä oot palvelutyöntekijä, mä oon asiakas. Mä maksan 100 tästä naurettavasta kyydistä. Ei mun tarvitse kuunnella tuommoista potaskaa täällä keskellä päivää. Tässä. Satanan karvakuono. Siinä on. Anna olla tasa. Hei. Käy ostaa itselle suuret kengät ja sano äitille, että mä tuun 6:00. Mulla loppuu vuoro. Pistää saunan päälle. Niin sä. Hei, anna olla nyt. Kiitos. Joo, mennyt. Hei, no mä menen. Älä raivoo. Moido. Noin.